alkuillan kotimaisen saippua-annoksen tarjoilee seuraavaksi Salatut elämät. Huomenna on sitten jälleen Idols-live-lähetyksen vuoro ja aivan uskomaton show onkin luvassa. Artistivieraaksi teemalähetykseen saapuu J. Karjalainen. Gigantti. Tunnetut brändit jaksaa hymyilyttää. Marraskuun puolivälissä tämä halli täyttyy tulevaisuuden tekijöistä. Kaksipäiväisessä Slash-tapahtumassa kasvuyrittäjät ja enkelisijoittajat kohtaavat toisensa. Ja huomenta Suomi on tietysti mukana molempina aamuina paikan päällä suorassa lähetyksessä ja me jututamme muun muassa Supercellin menestystarinan tekijöitä. Varmaan paras katsoa sitten tilanteen edetessä, että mihin asti teidän kannattaa tulla. Tai missä menee se teidän raja. 45 minuuttia seurasi eläinaktivistien lähtöä salakuvauskeikalle. Katso 45 minuuttia. Tänään 7:05 MTV3 kanavalla.